AEG S74010 KDV0 on laadukas A++ energialuokan jääkaappi. Kaappi on todella tilava, sillä sen kokonaiskapasiteetti on 395 litraa. Elektroniset hipaisukytkimet ja lämpötilanautto helpottavat koneen käyttöä ja niiden avulla on aina helppo valita oikea lämpötila. Jääkaapissa on Dynamic Air -tuuletin, joka tasaa lämpötilan, vaikka kaapissa olisikin enemmän tavaraa. Jääkaapin vihanneslaatikko on varustettu kiskoilla, eli kulkee hyvin, vaikka sisällä olisikin painavia vihanneksia ja hedelmiä. AEG A62710 GNV1 pakastimesta löytyy Coolmatic -automaattinen pikakylmennys, joka kylmentää nopeasti ja energiatehokkaasti. Pakastimesta löytyy lisäksi No Frost-tekniikka, joka huolehtii, ettei ylimääräistä jäätä kerry pakastimen sisällä. Pakastimessa on Maxibox-laatikko, johon mahtuu isommatkin pakastettavat, ja kaikki tämä A+-energialuokassa.